Ei, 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 oo siinä vaan, mä otan sen vaan tänne puolelle. Ja kohtuutuva kolmas ottelu tässä isojen karikasta välierässä. Turun Jutseura, Jesse Auvinen vastaa DP-kyvin Antti Halonen. Lähtee nyt kilometrin päässä uuttamaan sitä. Joo. Joka kerta on spoto. Siitä on nopeus. Joo. Täysin vaan sisään. Ja tota meillä yksi Tampereen kurssikoulu eteenpäin jatkoon. Jussi Kivivuori voittaa valtuusi. Ja Tampereen haetaan sinne finaali vastaan, että otetaan mitä kolme. Meri, älä missä kamera tuu. Huh?
kimpata. Tarkkana heti. Voi huukki sisään. Minkä sulle oikealla huukki oli sisään? Mitä vaan sisään, kun mulla katsoo, että sulle huukki sisään? Mistä oli sisään? Mun matka. Huukki sisään. Hyvä! Hyvä! Hyvä vaan! Hyvä vaan! Älä hätää jää! Ai se lieve kiinni ja hae rauhassa toinen! Ei sun tarvitse nähdä mitään! Odot Mikko, 2 minuuttia vielä! Pysy päällä! Kaikki siihen! Älä päästä sinne kuvaan! Älä päästä sinne kuvaan! Eteenpäin! Jatka siitä vaan yli. Puolitoista minuuttia. Hienoa sun Vanto. Pistein 4-0. Miika sun Vanto vie.